Sä teet. Tämmöseen. Voitko näyttää? Se oli mun mielestä aika hieno. Joo, se on käsjarrun päivitys. Okei, eli vahvempi pultti. Kyllä. Ja sitten siihen niin markan rupi. Mikä olisi tänään vuorossa? Riftinki. Jaa. Ollaanko nyt valittu, viimeksi oltiin Kemoralla, niin oltiin valittu tuo huolto. Nyt valittiin ajo. Jännä nähdä. Odotukset ei ole korkealla. Tuossa saisi tikata, jos haluaisi. Sopiiko? Joo, ehkä. Laitaanko vähän jäteöljyä moottoriin? No miksi? Mitä sä heti kuvaat, kun mä oon tekemässä asiaa? Jaa, siellä olisi rottelo kyytissä. Joo. Lähdetään Kemoralle ottaa vähän jokkislähtöä. Jaa, minkälainen semmonen? No viivalle ja kakkonen silmään kaasupohja ja kytki ylös. Jaa. Tuossahan kytkinhän tuossa pitää, niin siinä tulisi joutunen lähtö. Voin sanoa, että olen kerran tuolla Kemoralla kattelemassa joka mies luokkaa. Joo. Ennen kuin olin nähnyt ensimmäistäkään lähtöä, niin mä vaan ajattelin, että olisiko ne jännä viedä Mersut viivalle, että miten pärjää semmoselle takamoottori Fiatelle. Mutta eka kerran kun näin sinne lähössä, että nykäsi kytkimen ylös, niin pystyi sanoa kyllä, että veisin aika äkkiä Mersun tallin taakse. Ne lähteekö NATO-ohjukset sitten viivalta? Se on aivan käsittämättä. Ne ei paina mitään. Aivan käsittämättä semmonen roskalaatikko. Se lähteekö NATO-ohjus viivalta? Niin siinä mä sanoin, että onneksi en sanonut mitään kellekään. Sen näe miten Mersu pärjästä. Ei pärjää, voin sanoa heti. Heti kättely. Ei roskalaatikolle tuolla panskalla, ei pärjää. Jaa, ei tarvinnut ölppää lisää. Ei, teillä oli viime reissulta jäänyt. Hyvä täyttö. Hyvä täyttö. Ja sitten atleettinen. Miten, eikö mä niitä noita, otamme noita... Ota mukka, joo. Ota toki. No, se on semmoinen homma. Meillä on rattaat kyydissä. Kyllä. Tuollahan on kaikkia noita roskoja. Otetaan. Vois polttaa kumia siellä. Niin. Haluatko sä nähdä moninkertaisen piirimestarin? Loika. Niin, niinkö sen pompu? Joo. Joo. Eikö oo? Oli. Se on hirviä. Se on hirviä loikka. Että sanotaan, että jos ei nyt suju ajo, niin se on yleisurheilukenttä on hyvin lähellä sinne veteessä. On. Mä käyn sitten kokeilemaan, että jos 2 metriä menee yköisellä yli, niin... Sitten vaihtuu heti. Ei oo, mä lähden siitä sitten. Henkilöautolla pois. Joo. Joo. Ei siinä. Sitten soita Audi Finlandille ja ota niistä sponsoria. Jaa. Joo. Ja sitten mikä tää on? Craft? Tää urheiluvaate. Joo, kyllä. Joo. Mutta näillä. Mikä on kokeile aluksi, jos onnistuu? Jos onnistuu, niin toki ei mikään toteudu. Kyllä sillä koko päivän ajaa tuolla autolla sillä määrällä. Kaunuperäisen Rovaniemelle ja takaisin. Mitä? Kaunuperäisen Rovaniemelle ja takaisin menee tuolla. 4,7 keskellä. Ohitettiin juuri tuo Kaustinen. Ja synkkiä on pilvet, mutta ei oo ropostakaan vettä vielä tullut. Jännä nähdä, toivottavasti päästäis kuivalla ajamaan. Ja mennään vähän testaa ja kokeilee.
Merssua tuonne Kemoralle. Siihen tulee meille myös tuo ohjelmoitsija Heikkinen paikan päälle ja katellaan vähän ja kokeillaan. Kokeillaan vähän kaiken näköistä. Voi olla aika jännä. Se on jännittävää. Mutta kai sinne joku ohjaustehosti sylkäsee öljy pihalle ensimmäisenä mutkassa ja No, todennäköisesti. 2 euron vikaa ja Ei mitään tehtävää. niin. Jos Se on pretty much se, jos lähtisin veikkaamaan. Joo. Mutta rataasta on kyllä mukana mielinmäärin, että jos vaan vehkeet perkaa ja soittaa, niin jännä. Ja sitten tulee tommonen drone-seppäkin siihen, joka ajaa semmoista nopeeta dronea, niin se halusi tulla. Toivottavasti saadaan tähänkin sitä. Niin, tähänkin settiin. Ilmoittauduttu tänne näin paikan päälle ja Kahvion täti oli kyllä oikein kiitollinen, että tultiin suttailemaan. Sanoi, että hänellä on ainakin naama kiinni ikkunassa. Joo, niinkö? Joo. Se oli varmaan riftingin ystävä. Niin, jos se on. Niin. Sehän on kovin mukavaa, että oli tuommoinen ystävällinen vastaanotto. Ja se sitten kysyi, että moneltako me halutaan syyä, niin päästiin siihen lopputulematta 3. Se tekee meille jauhelihakeitot. Hei. Joo. Näitä asia selvä. Ollaanko me jossakin tässä tai missä? Joo. Tuossa on sähkökeskus. Me ollaan tässä. Joo, meillä on virta. Meillä on virta. Joo. Vaihdetaan rooleja. Tää voi mennä. Patrik, siinä kun sulla ei ole mitään tekemistä, niin käy ketään kahvit. Aina sitä kahvia. Kuiva. Ei se ole. Valitettavasti meillä on nyt hyvää kahvia, Kalle. Paras on kyllä hyvä. Ostitko sitä extra dark roastia? Eikö medium? Violettia. Joo. Se on aika hyvä. Volavo vuoro. Keskelle sitä hammastankoa. Siis nehän oli ihan missattu. Siis nehän, se veti näin pyörät. Tietenkin, kato kun käännetään. Niin. Mitä oot värkännyt? No, kokonaan uusiksi tehty tuo ohjelma. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Vaikea sanoa vielä. Millainen se on muuttunut sitten? No kokonaan uudelle pohjalle on tehty koko softa. Ihan tyhjästä kokonaan uusi. Okei. No, ainakin on jännä nähdä. No niin, katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Joo. Vaikea sanoa vielä. Meillä ei tää Ollaan oikein olla mitään. yritetty. Joo. No hurjan näköiset, no takapyörät ainakin jos ei muuta. On tällä lailla. No isoilla pojilla on niin. Kyllähän säkin haluat niinku niillä on. Kahta kuin pöhölästynyt on takaratteita. Kauhealla aurauksella. Mutta katsotaan käy kokeile. Nyt on muuten peräsääjetty niin löysälle kuin saa. Niin, iskarit. No toki tuolla Akrovalla ei oo oikeastaan hävisti pitoa, mä nyt laski paineet kilohoja. Eikä kokeile minäkin. Meillä on tuolla niitä hyviäkin. Mitä hyvin? Ei kun nuo oli jotain. Ai niitä käsienpesu. Ei, niin. No joo, saatiin sä rasvaseksi tämän tullasin siinä. No kato joku rasva. En minä tiedä mitä nää kieltämään. Se on nää on tukkutaan. Mitä? Kalle pesee tuosta sisältä, kun se ei ole kulkenut mihinkään, niin mä päristelin aika paljon lisää tehoa siellä ratin takana.
oikein, ne on vähän sellainen. Seinäjoella niin ei ollut savua yhtään, mitä ainakin videosta katsotaan. Ei ollut paljon kyllä, ei. Ja nyt se vähän antoi tuossa suoralla, kun paljon siellä on. Sä tykkäät, että sitä pitää näkyä No kyllä. vähän sitä saa olla, ei sitä liikaa, mutta kyllä sen verran, että nyt näkee, että sitä tulee se kaikki. Joo, Tänne laittaa yksi kamerakuva hahtopainomittari. laitetaan sitten. Joo. Teemo ei osaa sitä katsoa ajoaikana. Ei osaa kyllä. Haastava. Mut se ei oo ikinä osannut. Tässä on semmoset logiinkiviittäjän silmät, että toinen katsoo tiehen ja toinen ahtopainomittari. Joo. paine nousi, niin ei tule kyllä savua enää. Kyllä kestää ylös laittaa lisää. No kyllä siellä hönkää on kyllä jo niin paljon, että ei, niin mun puolesta ei tarvitse. Että syttöä sais olla tietenkin. No. Siis ei siinä, jos sä ajat niinkö... Jos sä ajat just niinkö askelmerkkien mukaan, niin ei hätää. Mutta kun sulla menee vähän joku askelmerkki vähän huonosti, kun sun pitää ruveta korjaa, niin tällähän ei korjata. No. Että se on aika lailla mennään sukkasyylärissä. Ja kyllä kun mennään sukkasyylärissä, niin kyllä se menee makeasti. Se on sillä löylyä raakasta. Ei se ahista yhtään lyö nelosta tuossa pienissäkään kurvissa. En mä kahtelu ollenkaan. No tuossa niinku, ainakin kun tuolta tuli, ei ollut yhtään savua. Joo. Nyt siellä niinku kesti olla, että se tietysti äkkiä se kostautuu, jos sitä syöttöä laitetaan lisää, niin se kostautuu lämpöä. Joo, ei yhtään lämpöä. Niinku, Koska kyllä siellä mun mielestä niinkö pännää siellä on. Onko se takapyörissä vielä pintaa yhtään? Tietenkin haet tuolta airohin kypärän päähän ja hyppäät jousille. Niin. Tää laittaa kypärän päähän, hyppää jousille, niin sillähän se selviää. Näet vähän sitä, että miten se... No se on semmonen... voitaisiin kyllä kohdella suoraan sinne alas. Häh? Niin säästetään tää moottori ja tehdään muuta sinne alas ja saavuttaa alla. No kun mä haluaisin ajaa. Niin kyllä tiedät, mutta jos ei säreitä tiedä, kokeilla. Koko kahvia! Ei muuta kuin seuraava pesä. Kyllä. Koitetaan vähän muuta. Syöttyä, eikö? Karva ylös ja sieltä allalta koitetaan saada vähän heräämään sitä. Joo. Paljonko siellä on nyt maksimikierrokset? 6000. 6000? Niin, ei se yövitä kierrättää ylös, kun se teho tippuu vaan siellä yllä. Se oli penkissäkin 5600 max power. Jaa, joo. Et se Seinäjoella huomasi, kun se yli 6000 kiersi, niin se oli huonompi. Niin. Mietitään niitä kierroksia, kun saadaan muuten perkaamaan tämä. Niin. Sielläkö on liikaa? Kuka haluaa nuo kampperit lähteä konttaa ja säätää?
vai että ottaako tuo tuuli, kun se ei? Teemu kyllä puhuu siitä. En mä ehkä oikein osaa sanoa. Hyvin se vetää. Joo, ehkä vähän syttyvämpi, ehkä. Mutta taas kun pyöräkulmat vähän muuttuu. Ei se huonoa, ei se huonoa. Eihän mä kyllä oikein hirveän hyvää ole tottunutkaan, että. Kerro jotain. No, kauhia hinkois minä ajamaan, mutta mä en tiedä, saanko mä mennä. Laitaanko se puhe? Häh? Paineita katsottu renkaat. Ei. Mutta en mä tiedä, ei se nyt oo. Pitäisikö katsoa, jos laittaa vähän vähemmän? No voi sitä vähän vilikasta. Vähän päästään pois. Niin, että kattoo sitä koneen, millä voi kahtuakin myös. Kato se niin, joo. No pystyykö vaihtamaan vaihteita kesken vedon? Onko se hyvä juttu? Joo, loppuun vaihtuu. Hyvin pikaa se on nelonen aina pesää. Tää pysyy. Joo, se pysyy siellä. Jompikumpi hajuaa perään tai vaihella. Joo, joku hajuaa, se on aivan varma. Se kuulostaa joka vedolta, että kuuluu semmonen isompi uli. Tasaa. Aika laji. Granaatti ilmassa on. Pitäisikö kokeilla nyt toiseenpäin kääntää sitä vielä isommin? Ei se menee hullummaksi. Meneekin. Menee. Nyt se on ainakin tuo.
äsken miskaan peränsä hevosen kenkä, en nähnyt autosta ulos. Koko hevosen kengänsä. Se ajoi niin paljon sisäänpäin linjaa, mä ulkolinjaa. Mä että se peili ei kolise, mä pikaasun pohjansa. Sitten tuli näkyvyys, niin mä olin tuo ihan, tiedätkö, siinä niinku kontisa kiinni. En edes tällä sivulla, vaan niinku kontisa. Mä olin niin paljon ulompana. Mutta nuo savua niin paljon, että ei... Ihan täynnä hyttisavua. Ihan täynnä. Aivan täynnä. Se mun piti lopettaa se veto tuo. Tuollainen renkalla, kun se purree, niin sillä se vähänkään vikkaa perässä. Niin Joo. Antaa. Joo. Niin. Mut ei nyt tullut savua sisälle. Ei niinkö millään häiritsevästi. Kyllä mä peilistä kautta, että kyllä sitä savua tuli. Ihan törkyisesti. Jotenkin omakin anturi voi ottaa teille anturi, että tullut laittaa se siellä. Joo. Vähän pakattu. Joo. Se taas ollaan metässä jossain. Niin. Joo. Tihi. Mitä? Otetaanko resu kyytihi? Joo. Kyllä me voitais. Ei sitä nyt tänne tarvi ehkä jättää. Tän verran hyvin se toimii kyllä. Joo. Kohtuutonta jättää tänne mun mielestä. Joo. Ottaa suorempaa melkein. Ei, kyllä se tulee. Käytiin suttuuttamassa. Mitä jäi No, tästäkin päivästä? rikkinäinen perä ja kokemusta. Ja kokemusta. Joo, ei ihan mielenkiintoisia asioita tuosta ohjelmoinnista ja sanotaan näin, että vaikuttaa erittäin miellyttävältä ja mukavalta. Harmi, kun tuo perä justi porsi siinä. Renkaitakin olisi ollut vaikka kuinka paljon. Joo, ja se kyllä muuttui hyväksi tuo auto. Niin mitä? Muuttui hyväksi tuo auto, jos kehtaa sanoa. Että toivottavasti se nyt on tuommoinen jatkossakin, että siinä muuta vähän ahdinta sitä muuttuvasiipisyyttä tai pesää laitettiin pienemmälle ja sitten nyt ohjelma toimii sen mukaan, mitä minä annan petallimella sille soppaa. Aikaisemmin se on ollut vähän riippuvainen ahtopaineesta ja sanotaan, että se vaikuttaa mukavalta. Harmi vaan tosiaan, kun se perä antautui ihan, me käytiin vähän Westlakeillä kokeilemassa, niin sillä tavoin pyörän kulumiakin vähän muutettiin, vaikutti ihan jees. Niitäkin olisi voinut mahdollisesti vielä muuttaa ja kokeilla. Alustaa mahdollisesti olisi voinut vähän muutenkin säätää ja muuttaa. Mutta pääasiallisesti ihan jees, että kyllä tuolla niinkö Pystyy ehkä jo ajan. ehkä jopa kilpailemaan. Sehän nähdään sitten. Viimeistään Jurvassa. Mutta kyllä tuossa oli nyt jotakin, että tuntuu olevan vetopito ihan jees, kun vertais noihin muihin, jotka oli ajamassa siinä. Niin, että katurenkaallakin meni ihan mukavasti. Oli työntöä. Joo, miettiväisin mieli ja odottavin mieli, voisiko näin sanoa, että kauhea polteosaja. Että poikien piti toppuutella mua siinä ajamiseen, kun ne halusi tehdä ohjelman muutoksia, mutta kun mä haluan ajaa, mutta piti aina hörpätä kahvit välissä, kun ne teki ohjelman muutoksia. Ja se joo, tuntuisi olevan miellyttävä. Joo, eikä mennään tiedä mitä muuta tuohon sanois. Kokeillaan mennä nuilla.